Niin, tai mä kysyn vaan, että mitä järkeä tässä on? Aniko, mitä järkeä? Niin. No, mitä pitäis sit olla? Vähän rankemman puolesta sauvasolta. No ei. Henkilökohtaista hilaa vitkutusta tuolla privaattipuolella. Kun meillä vaihtuu tytöt melkein joka ilta ja pojat kerran viikossa. Vai niin? Siis no nyt taitaa olla parasta, että Tarja Tuulikki ottaa ohjat käsiinsä ennen kuin tää möhö mahainen moraalinvartija ja Teko Siveä tuotantojohtaja ja tekstiviikkari tuo tämänkin sinänsä ihan kivan ohjelmaidean. Sitä en tiedä kyllä, siis, onko kiva. Kun me ollaan just porukalla juteltu, että koskahan se kössisedän, eli tän Jesta Jentikaali ja Suukka suunnitelmasti niin sanottu 50 villitys maa taisi alkaa. Kun tää helvettiä. Niin, kun sä alat kohta olla yhtä huumoritaitotyyppi kuin Eppu Kaisla ja Mokka Makkonen yhteensä. Siis mitä tekemistä huumorilla on tällaisen räkälän tai ravintolatoiminnan kanssa? Onko nää tirkistelyaukko ja nää reijät tässä seinässä tää sisäpihan puolella vai? Mitä on? Siis tää koko meidän koeläinpoistoporukka tai poppooni on kutsuttu tänään tänne Helsingin keskustassa sijaitsevan korttelikapakan avajaisiin. Joo, valitettavasti. Tosin Senja ja talkkari Mara on talvilomalla Torremoliinosissa ja säykkä tai se säynevyrön sämpylä on löytänyt itselleen kuulemma uuden untuvikon, että oho, onnea vaan Heikille ja Samille. Ja, Heikille? Joo, ja Tenkanen tai se tihrusilmäinen tuhnuhousu eli arska, niin taitaa olla tälläkin hetkellä keikalla tai ainakin Teurosen Juise tai se kitaristi siitä bändistä väitti, että pukkaa päälle sitä keikan tynkää. Joo, pukkaa joo, varmaan jotain pukkaa. Joo, kun joka niemen notkossa ja saarelmassa on tupa turvoksissa. Siis vaikka mä epäilen kyllä, että ne on ehkä Jannea lukunottamatta koko bändi sen pämppäämisen jäljiltä itsetyy turvoksissa. Kyllä. Ne ei kyllä kehtaa kohti ihmisten ilmoilla enää esiintyä. Ei varmaan. Sikäli ne olis kyllä kieltämättä sopinut tänne, niinku josta tai Jöde tossa tullessa vinoili. Mut hei, no niin, katsotaan. Sieltä saapuu nyt se mun tällä todellinen kavalieri. Eli Samitsi Housunen satuprinssi kaljakassiensa kanssa. Kassiensa kanssa, kyllä. Onks ne Rollins pökät nyt sitä tän kevään suosikkimateriaalia ja harjattu mokka nahka? Muuten vaan likainen. Paulilla tai Puksulla on samanlaiset, paitsi että ne oli punaiset. Ai sä heti hokasit nää nahkikset, eli mun uudet mokkabyysat. Eikö se aika levottoman näkös? On, kyllä, ja entäs nää digiluu, digilees kodarit? Eli kultaset kopottimet. Helvetti, nää bläkät ois maksanut yli 700, eli mä ois skoijannut, että mä oon Jukka Haarma. Niin kuin just on mielestä tällaiset tavaratorit on jotenkin niin kuin kuvottavia täällä keskustassa. Ei näin nyt kivoja voi olla mitenkään. Eikä nyt kukaan kotinurkille tietysti tahtoisi tällaista tyttökorttelia. No mikä ette, jos sieltä saisi alennuksia ja välillä pääsis ilmaiseksi vähän tutustumaan niihin uutuuksiin. No jos nyt ihan rehellisiä olla, niin onhan tää tyttöbisnes jo riistäytynyt käsistä. Mut nyt ei saa enää miehetkään kävellä rauhassa kartsaan, kun heti on joku vatkaamassa vemputtimessa ja kuiskaamassa korvaa, että haluatko rakastelemista. Vai niin. Ja sit mä oon huomannut sellaisen ikävänkin ilmiön, että homoista kiinnostuneet kaifarit kiertelee nykyisin fiudeltua pitkin katuja ja vislailee vähänkin vetävämmän näköisen jäppisen perään. Voitte vaan kuvitella millas mauru, mistä tuppaa olemaan nämä mokkahousut jalassa. Kun nehän suorastaan ahmiin mua katsella. Sinä keimaa. Kun näissä on vielä tää tavallista matalampi lantio. Eli selvästi paistaa kuurna kilometrin päässä. No vähintään. Ja vaikkei se vehtaaminen ja vahtaaminen nyt välttämättä johda mihinkään, niin on siitä se haitta, että snadisti tykkää ne taloyhtiö koppurat kyttyrää, kun isännöitsijä kiehnää kadulla mokkahousut jalassa, kun joku itämainen ilolintu. Itteensä tarjoamassa. Vaikka mä kenenkään kyyti oon ollut tunkemassa. Etkö? Korkeintaan kiusalla, niin vaan todennut, kun kundit on käynyt kuumina, että kenties, kenties, ja ans kattoo nyt.
Ravintoloitsija Toni Mähönen, tämä Helsingin ydinkeskustan seksikorttelihanke on edennyt nyt jo siis niin pitkälle, että täällä rakennustyömaalla vietetään harjakaisia. No joo, tänne on vaan niinku sisäpiirille tarkoitetut pimppipileet. Vaikka me haluttiinkin niin tiedotusvälineitä tänne mukaan niinku viihtymään. Vähän täällä on kesken paikat vielä. Kun me tarvitaan niin positiivista, eli myönteistä julkisuutta, kun se loppuu se lätinä niinku lyhkäsee. Kaikki ei tämmöset niin touhut tykkää. Päästään niinku tekemään bisnestä. Niin, eli kerrotaan nyt kaikille kuuntelijoillekin, ettei tämä korttelikapakka olekaan mikään pieni vaatimaton pubi, vaan sananmukaisesti koko korttelin käsittävä ilotalotyyppinen seksiravintola kansainvälisyydestä nauttiville asiakkaille, joita täällä lienee tänäkin iltana valtaosa kutsuvieraista. Minun nimeni on Jösta Sundqvist ja tämän Radiomafian suoran dokumentin eli Koeläinpuisto-ohjelman avustavina toimittajina toimivat matkaimäntä ja mannekiini Tarja Loponen. Hyvää iltaa. Sekä isännöitsijä ja mies huora Kulliolle Granström. Hyvää iltaa. Ja Olli pyysi vielä erikseen mainitsemaan nämä mokkahousut, joista sä itse osaisit varmasti parhaiten kertoa kaikille kuuntelijoille. Ole hyvä. Epäilemättä. Samoin kuin sille mun makkari eli makuuhuone mursulle Margitille, joka nyt näitä ohjelmia on ikinä ennenkään kuunnellut. Niin kuin kampaamon tytöt Teija ja Tuulakaan, koska meillä on niitä niin sanottuja ilta-asiakkaita. No, terkkuja vaan sinne Salon Hastaman Jaanaan. Mä tulen huomenna esittelemään näitä mun makkahousuja molemmille yhdessä ja erikseen niin kuin ennenkin. Pitäkään pannu kuumana ja paikat kosteina. Vai miten se Ontuva Eriksson sen asian siellä taloyhtiön kevätkokouksessa niin sattuvasti sai sanoiksi puettua, kun vaatteet oli jo lentänyt komeessa kaarassa sinne salongin sohvalle. Tai tää on siis suora lähetys, ei tässä ole tarkoituskaan tehdä mitään muistiinpanoja. Mut jos ois niinku samalla saatu johki lehteen, vaikka joku ilmanen kokosivu maailmassa. Ei se nyt ei onnistu. Taikka sitten ees niinku mahdollisimman myönteinen juttu tässä projektissa. Se kai nyt riippuu lähinnä teistä. Kun tää niinku työllistää niin mun itteni lisäksi 170 naispuolista ja 6 miespuolista tanssivaa tarjoilijaa. Oho, niin paljon työntekijä. Sillä on jo niinku työvoimapoliittistakin merkitystä niin tänä päivänä. On toki. Mm. Samaa kuin tietysti näillä rakennustöillä, kun täällä tehdään niin ympäripyöreitä päiviä, että saadaan tää sisäpiha muutettua niinku maalaismaisemaksi. Ja se on tässä tarkoituksena, että tänne tulee niinku tämmönen joku maalaiskylä vaan. Niinku sieltähän nää on kaikki kaupunkilaisetkin kummiskin kotosi. Kyllä, kyllä. Mut se, kun kuuluu kasetilta tää hallihaukunta, niin siinä aika äkäisee niin silmäkulma kostuu. Minä ihmettelen, mistä se koiran haukunta kuuluu, mutta kasetilta tulee. Kottihan se kaipaa kaupunkilainenkin, vai mitä Raikka? No se on tää punapää täällä niinku nyt mainoksia suunnittelemassa tää Lehtinen. No joo, me ollaan kyllä aikaisemminkin tavattu valitettavasti. Toivottavasti ne mun hampaanjäljet on jo hävinnyt sun olkapäästä ja sit siitä. Ikään kuin jäljittelette maalaismaisemaa tai teette tällaisia jättiläismäisiä kulisseja tänne sisäpihalle. No, meillä on Jonikas niinku tarkoitus, kun se on niin minun veli, tää Joni taikka Jonttura, niin saadaan tähän niinku sellainen pienemmän paikkakunnan tai kaupungin niin kyläraitti. Että mitään niinku sellaista tyhjän päivästä maalaisromantiikkaa, niin tähän ei tehdä. Vaan tarkoituksella niinku pyritään nykyaikaiseen näkymään. Ahaa, eli tää ei olekaan mikään tämmönen niinku maalaisromanttinen juttu vaan. Siinä on oltava sit niinku joku tällainen tanssikapakka, kun niinku Kesälahel tai Lavettijärvel. Just. Niin, ja sit näit pornoluoliin, missä jokainen voi olla yläosattomis tai vaikka alaosattomis, niin kuin nyt teki. Niin. Kun täällä on käymässä kotikyläpoikia. Näkyy tuolla lasin takana heilua. Tuolla on Littusen, Mäsa ja Evako Olovi. Ja Olville ei ollut housuja jalasessa tullessa.
kun ne oli kalsaritkin jäänsin taksi takapenkin. Voi herra tähden. Et se otti sit masaakin sit seuraavaksi housuunsa pois. Munasilla istuvat tuolla. Joo, se näyttää Mattikin olevan niinku aikamies. Ja vielä aika iso mies. Kyllä. Ja sikäli mikäli esimerkiksi rakennusvirasto tai joku muu byron kanssa ilmenee jotain hankausta, niin ei muuta kuin kilautat mun kalikkaan. Joo, isännöt, siellä on kyllä varmaan näitä tietoa näistä asioista. Eli mulla on kännykkä tai tää kapula aina mesessä. Mä tarkoitin rakennusvirasto. Tosi, nyt se on pudonnut. Vai lainasko Tarja äsken sitä mun karvanapa näköistä kännykkää, eli nynnykkää, hei? Siis joo, tämä, mä lainasin sen sille Lehtisen Raikalle tai Retulle. Älä helvetti, kyllä, etkä sä sitä Raikalle. Sen piti kilauttaa johonkin kampaamoon, missä oltaisiin vielä paikalla. Ja päivystettäisiin, kun sillä oli suikussa haalistunut se mahonkin värisen hiuksissa. Vaikka siinä piti olla kestävyys ja pestävyystakuu, et olisiko siis unohtanut sinne sen poplarin taskuun sen sun puhelin? Ollin puhelin, ei jumalauta, nyt ei Ollilla kännykkä. Se Jannu osaa kyllä viekotella, tai ainakin sekoittaa kenen tahansa tämän. Se Raikka tai Retu vai? Niin, kun se kattoo, kun alle karhu suoraan silmiä, ja suutelee sulle. Siinä menee ja jalat alta. No, siis vaikea se olisi tosissaan, kunhan vaan kujeilee sen kalun kanssa. Kalu. Niin siis ei se kalu, siis kalu on se kaveri. Eikä suinkaan. Taaksia tunnettiin niinku nimen läskimaha mähölle. Vaikka otetaan tämmösiä rimppakinttuja molemmat. Siit mä en kumpikaan jontturan kanssa tykätty. No eikä, niin kuka se on? Muutenkin ollaanko kaksoset, vaikka se on Joni vanhempi kuin mie. Kun me ollaan Matin tai tää Littusen Masan kanssa koulukavereita. Samalta suunnalta kotoisin. Vaikka milti aina koulutkin kesken, kun piti ruveta perhettä elättämään, joko minä täytin 10. No niin nuorena jo. Sitten Joni käydä sit ammattikoulun ravintolalinjaa. Kun minä hankin sillä välillä vaan sitä niin sanottua käytännön kokemusta Kekäläisen Keijo ja Littusen Matikas ja Amarillos. Amarillos? Niin, kun se... Se oli silloin just avattu siihen kenkääkaupan viereen. Siin kesällä he keskustaa. Amarilla. Kyllähän se Mattikin sen ravintola Amarilla muistaisi, jos se ei olisi niin päissä. Tuolla näyttää horjuvan, joo. Siltä on oma nimikin unohtunut kokonaan. Mutta on se siitä mullekin joskus puhunut. Onko? Tai muistellut, että siinä oli oikein menomesta ja tunnelmalta timanttinen diskoteekki. Kyllähän se Amarillo. On no niin. Joka se koppi ollaan niinku valmiiksi viety talouspaperi, et voi siihen sit pyyhkiä. Eli täältä puuttuvat vielä ne vessan pöntöt ja putkityöt on muutenkin kesken, vaikka muuten alkaa olla jo valmista tässä ravintolassa. Joo, mut siis ei tänne kyllä mitään WC-istumia tarvitsisi tulla, kun siis eiköhän täällä ole tarkoitus vaan kyykkiä ja kyhjöttää. Niin kuin vessassa kyykitään. Eikä siis istu tossa jakkaralla runkulas, samalla kun tuolla toisella puolella pyörii joku esitys tai... Mitä helvettiä? Live Acti, kun eikö sitä ole täällä tarjolla? Siis, live aktio. Niin, vai jääkö se sit kuitenkin pelkäksi hinkkaamiseksi? No, tohon men vittis vastata, kun sit mie joudun vastaamaan ja käräjilläkin siihen kysymykseen, oliko se sisällä vai ei. Joo, mut siis ainakin mainoskuvista päätellen toi peuhaaminen on muutakin kuin pelkkää peukaloimista. Mitäs nää kuvat on täällä? Jos tähän vois isännöitsijän kanssa istua tähän oikein aitiopaikoille seuraamaan sitä showta. Pöntölle ruukulena. Kunti tonne vaan työnnätte niitä kolikoita, niin toi luukku aukeaa. Ja sieltä näkyy sit kaikkein mielenkiintoista. Mitä sieltä näkyy? Eks ne tytöt työnnä sen tuheron melkein kiinni tähän kurkistusluukkuun, et siinä on sit niinku hajukin mukana. Siis mitkä tytöt? Voi herra tähden, Tarja, hei.
Nyt on homppeleiden huhtikuu. Tänne meidät pyydät kartomaan jotain tuommoista. Täällä isoveli valvoo. Valvo, siis, joo, kyllä. Eikä mua nyt naisena hirveästi edes kiinnostaa, että mitä se pikkuveli sit puolestaan touhuu. Mistä mä olisin osannut aavistaa, että tän illan ainoa esiintyjä on joku rokkivaari Hotani. Varsinainen rokkivaari, kyllä. Ja Hotasesta niin mä tiedän kyllä entuudestaan sen verran, että se nimi on Jimi. Tai niin yksi Raine ainoskin väitti. Kikkoon tähän reikään. Mitään ei näy. Onks tää nyt pelkkää huijausta koko hoito, he? Siis ei, kun tossa kyltissä lukee, että se lähtömaksu tai katseluun oikeuttava perusmaksu, eli niin sanottu tirkistelylupa, niin se maksaa 50. Nyt sä oot 50 tunkenut sinne verran. Niin siis Olli, eli luukku aukee vasta seuraavalla 5 markan kolikolla ja pysyy auki noin 30 minuuttia kerrallaan. Et sinne on sit niinku koko ajan toisella kädellä työnnettävä lisää rahaa. Tai se perusmaksu on maksettava uudestaan ennen kuin luukku taas aukeaa. Mitäs toisella kädellä tehdään? ei kyllä ihme, jos siinä kämmenet sen verran hikoo, että niitä pitää välillä pyyhkästä tuohon talouspaperiin. Tää on ahtaassa kopissa aika hikistä hommaa. Nyt rupes kuuluu jotain huohotusta vai pieräisit sä? No en todellakaan. Mitä se luukus nyt näkyy? Ei mitään. Tai näen mustaa vain, niin kuin laulussa sanotaan. Ei se ole auki koko luukku edes. Vittu, mä oon kohta tunkenut. Tänne jo satasen edes näitä kolikkoja. Kohta pitää kopauttaa tämän kenkästä kulmakenkällä koneen kylkeen, jos ei täältä ala näkyä mitään. Hei. Joo, mutta Olli, hei, ne oli miehiä, tai siis miehiä ja miehiä. Kaksi kultakutria kopeloi toisia samalla, kun sä kopeloit siellä kopissa itse. Ei helvetti. Kyllä. Ton sä keksit kyllä omasta. Vai mitä, hei? Näin on. Ja sitä paitsi mua kopeloi tää matkaharakka ja miehen mieli. Mitä mä en tiedä? Anteeks, mitä? Kauhee ähinä kuuluu. Sä Olli olit ilkeä. Mitä nyt? Ihan tahallas, kun mä vaan kiinnitin sen kännykän siihen sun yölle, kun sä tykkäät roikottaa sun puhelinta niin kuin rennosti. Vyöllä. No joo, no se nyt on kyllä totta. Niin, ja vielä vetoketju tai vetskari auki, vaan sitäkin tarkoitus roikottaa tolleen rennosti ulkona. Varo vaihti, että vilustu voi muuten nokka vuotaa. No sitähän tämä tarjatuulikki tai tuulitun oikein niinku toivovan, kun se kuiskutteli mun korvaa kaikkia kivoja juttuja. Niinhän se tuuli kuiskaa. Oikein kuule vahingossa. Vahingossa. Sieltä pimeä siis tuli Ittusen Matti, kun siinä on siis todella hauska heppu. Tai mä nyt tunnen sen lähinnä vaan niin kuin Yleisradion äänitarkkailijana. Kuten myös. Välillä ollut Radiomafian hommissa, vaikka sen virallinen duuni on nykyisen ulkolähetyspuolella. Tai et mä en kyllä tiedä, että onko sitä vielä vakinaistettu. Tai vaginaistettu, niin kuin Vasa itse sanoo. Kun hyi helvetti. Siis mielestäni ei ole olemassa edes niin pientä virkaa, etteikö se haittaisi harrastuksia. No niistä harrastuksista ei nyt suorassa lähetyksessä sit sen enempää. Niin kuunnellaan välillä taas musiikkia. Tiedätkö mitä harmaa, että Makkonen, tämä kanava voimakaksikko, oli todennut Masalle, kun se oli esittänyt sen lääkärin todistuksen. Niin. Ne oli sanonut, että sairaus ei ole mikään syy, eikä lääkärin todistusta hyväksytä, sillä jos pääsee lääkäriin, niin pääsee myös töihin. Näin, se on tietysti. Siis, nyt on kuulemma annettu yhäältä uudet ohjeet, ja ne on selkeät ja yksiselitteiset. Eli Radiomafian palvelukseen otetaan jatkossa vain henkilöitä, joilla on tekohampaat. Tekohampaat? Joo, koska silloin voidaan lähettää hampaat postitse korjattaviksi sen sijaan, että jatkuvasti ravataan hammaslääkärissä. No, ja nyt kanavan työntekijöiden odotetaan tekevän töitä sydämestään, sillä vain se takaa riittävän tasokkaan ohjelmatuotannon myös iltaisin ja viikonloppuisin. Verissa todennut niistä uuden lähetysyksikön teknisistä ongelmista ja käyttöohjeet, ne on omoja varten. No siis, se on just tyypillistä Masaa, kun se nyt on sellainen macho ja tykkää muutenkin sanoa asiat suoraan. Ne. Niin kuin nyt esimerkiksi uusista työvuorolistoistakin, että se on ihan ok, parempi 8 tuntia tarkkaamossa kuin kokonaan ilman unta. Niin, tai se nyt siis oli tarkoitettu vitsiksi, mutta eihän ne päällikköpösilöt sitä ymmärtänyt tai tajunnut. Se on vähän vaarallista huumoria. Varsinkaan sen jälkeen, kun tarkkaavu oveen oli ilmestynyt Masan kirjoittama lappu, että olen 10 minuutin kahvitauolla, palaan noin 2 tunnin kuluttua.
No, nehän on nyt pyytänyt konsulttiapua muun muassa jokin japanlaiselta emoyhtiötä, eli pääkonttorin pojilta Tokiosta, että saataisiin niinku entistä tehokkaammin hyödynnettyä se toimittajien ja teknisen henkilökunnan tietotaito. Entistä tehokkaammin? Mm. Eli siis tarkoituksena olisi saada joko Kawaguchi Koppura tai sitten Erkki Kaisla vetämään jotain seminaaria sinne Pasilaan. Ja helvetin, Kawaguchi Koppura. Ja siis ainakin Ekku vaikutti hyvin kiinnostuneelta, kun sehän ei ole käynyt kotona varmaan yli vuoteen. Kun samalla voitaisiin käydä sitten moikkaamassa molempia sukulaisia, kun kuitenkin kierretään kaatopaikkoja ja romiksia ja etsitään epätoivoisesti varausia siihen ruosteen raiskaavaan paskakasaa, eli 7.4. taulukseen. Tai mä usein itsekin miettinyt sitä Makkosen mietelauset, väittävät, että sillä, jonka työpöytä on sekaisin, on myös pää samanlainen. Mm-hmm. Niin, miten siihen sit pitää suhtautua, kun se Paulin pöytä on ihan tyhjä? No, hyvä kysymys. Niin, se väittää, että sen työ on huippusalaista? Tai että se ei niinku tiedä siitä oikeastaan mitään? No, työstä. Tai nyt se on oikein niinku laatinut sellaiset teesit, että miten ne työtehtävät jatkossa jaetaan. Mitkä helvetin teesit? Eli se, joka osaa, tekee. Joka ei osaa tehdä, johtaa. Joka ei osaa johtaa, kouluttaa johtajia. Joka ei pysty kouluttamaan johtajia, suunnittelee johtamiskoulutusohjelmia. Joka ei kykene tähänkään, pohtii koulutusideologioita. Ja ylijohto, joka ei osallistu näihin pohdiskeluihin, laatii mietelauseita ja teesejä johtamiskoulutusideologioista. No niin, eli kanava tuntuu olevan niin sanotusti hyvissä käsissä. Niin siis tää Littunen vai? Masa halusi ihan välttämättä vierailla meidän luona Malesiassa, että minkäs sille sit mahtoi, kun kaveri seisoi yhtenä yönä kapsakki kainalossa siinä kuistilla ja koputteli ikkunaa ja... Kuola Lumpurissa. Joo, ja totes kuule vaan, että tässä sitä nyt ollaan, Terkku ja Tero Lietteeltä. Kato helppi. No, siis eihän Ekku tahtonut sitä sinne meidän bambuhuvilaan tietenkään 8 kuukaudeksi majoittaa, että... No ei. Se pääs Matti sitten yksityiskoneella, niin Kuola Lumpurista Katmanduun. No niin, katoppa. Ja siellä se on sitten tutustunut siihen Rajimaniin, vaikka se... sitä Kesälahdella kehdannut kuulemma äidilleen esitellä, kun se nyt oli niin sanotusti enemmän kuin nainen. Siis tää kaveri? Siis just tää Rachi, tai Rachiman. Tai mitä jos me otettaisikin nimeksi vaikka niin tuota Mahoney? Et jos se olisi Joniki, sit niin Jouni Mahoney ja minä olisin Tony Mahoney. Et se olisi melkein niinku suoraan jostakin runoa. No siis kuule, mitä se äiskä tai mamma Mähönen tykkää siitä, että pojat menee nimensäkin muuttamaan? Eiks ne sit Lavettijärvellä ala epäilee, että nää teidän bisnekset onkin jotain hämäräperäistä puuhastelua? No. Tai jopa rikollista toimintaa, kun piti nimikin muuttaa. No siitä en tiiä, kun niinhän ne sanoo, että äit on ihmisen paras ystävä. Viehtaroida pore altaassa julkisystäviensä kanssa tai vuokrata vaikka vuohen tai kanin, vai sanoit sä kanaa? No mitenkä vaan, kun kaikkea löytyy, kun tää on niinku täyden palavelun tavaratalo. Kaikkea löytyy. Joo, no, että täällä on noita teepaitojakin myynnissä, ettei tarvitse muualta tilaa. Noi nyt on tollasii säälittäviä ryysyjä, mitä vie kyllä riepuja, mut... Kun näitä aitoja koeläinpuistopaitoja, niin voi tilata osoitteesta Yleshop PL77-00024 Yleisradio. Siis Yleshop postilokero 77-00024 Yleisradio. No niin. Ja ne kertoi Yleshopista, että joku oli malliksi tietysti tilannut tällaisen teepaidan. Ja sit kuulemma jossain tietänyt täsmälleen samanlaisen tatuoinnin. Tai tällaisen kuvan kuin tässä paidassa. Yhtä ison tommosen. Ai, niitä on kaikenlaisia hulluja. Joo, mut me saatiin alennusta Jonin kanssa, kun meillä oli mallikuva mukana. No joo. Eiks tää hupasa luettava? Kyllä, tai voihan sitä niinkin sanoa. Helvetti, kun rupes naurattaa ja toi ravintolan nimi, Kurkistettu talli. Kun mä oon aina ollut heikkona ja ihan lääpällä, niin just näihin sananmuunnoksiin, eli munan saannoksiin. Ollilla on ollut kyllä niin hauskaa tästä, kun sä oleskellut näitä läpi.
Mitäs täältä listalta nyt löytyy? Siis alkuruokana olisi tarjolla hinkattua ruohoa. Ja juomana sit vaikka tuima napsu jallua piloillaan ja penuille jaffaa. Joo, ja pääruokana oli joko kaatunutta puloa tai mustunutta kanaa. Joo, ja tarjolle vaikka pehmeää jänistä. Jössille kettua vinossa. Ai perkele. Joo, ja jälkkäri tervalla kypsytetty ja vihtarille. Kenen idea mahtui alun perin olla, että tullaan ei tänne tekemään jumala tätä ohjelmaa? Tarjaksi sitä ehdotti vai? Joo, mutta siis en mä missään vaiheessa luvannut mitään ruusutarhaa. No et luvannut mitään tämmösiä kuuntele sikakaan. Siis kattokaa, nyt löydy mitään muita mausteita kuin tää pippuri. Lopeta nyt se hei sanoilla leikkiminen. Tilataan jotain kunnon ruokaa. No miten ois tää Linta Häkäsen maukasta lihaa? Se ei tekis kuin kymppi per turpa. Joo, mutta kyllä on vaikeeta olla nainen, kun täytyy ajatella kuin mies. Ja käyttäytyä kuin hieno nainen, näyttää nuorelta tytöltä ja tehdä työtä kuin hevonen ja syödä kuin varpunen. Ja sitä paitsi jokaisen menestyvän miehen takana on vuori kiskaamattomia astioita, niin kuin mun äiti aina sanoo. No, naiset on alle parikymppisinä kuin Aasian maan osa. Tunnettu, mutta ei tutkittu. Alle kolmekymppisinä kuin Afrikka, kuuma ja kuitenkin kostea. Nelikymppisinä kuin Amerikka, tehokas ja teknisesti huippuluokka. Ja vielä alle viisikymppisenäkin kuin Eurooppa. Turmeltunut, mutta niin ihana. Mut yli kuusikymppisenä sitten kuin Venäjä. Kaikki tietää se sijainnin, mut kukaan ei halua sinne. No, mies on taas kaksikymppisenä, kun paikallisjuna pysähtyy joka pysäkillä. 30-vuotiaana, kun pikajuna pysähtyy kaikilla asemilla. Ja 40-vuotiaana, kun kiitojuna pysähtyy suurissa kaupungeissa. Ja 50-vuotiaana, kun höyryveturi pysähtelee usein puuskuttavaan. Ja sit 60-vuotiaana, kun vanha resina, minkä saisi kyllä veivaamalla liikkeelle, mutta kumminkin sen sit jättää ratapihalle ruostumaan. Eikö se Ollilla ole kohta jo 60 mittarissa? Tää ainakin 5-5. Ei, kun sä sekoitat mut nyt säkin. Tää on siihen Haarman Jukka. Niin molemmat skulattiin aikaisemmin tennistä, mut nykyisin dallataan vaan shortsit jalassa ja tennisboltsit taskussa kesäsi. No entäs sit, jos niin olut ei maistu miltää eikä vielä janoa, mut paitaa edestä märkä. No mikä siihen on sit syynä? Suu ei oo juodessa auki tai lasi on väärässä kohdassa naamaa. No, entäs jos bubi vaikuttaa jollain tavalla sumealta ja epämääräisen hämyiseltä ja selässä tuntuu pistävää kipua. No mikä sen sit aiheuttaa? Sä katsot mupia luultavasti tyhjän tuopin läpi ja seisot liian lähellä tikkataulua. Sinäkään sen tiedät. Mut entäs jos mupi selvästi liikkuu? No niin, mikä sit on se diagnoosi? Sua kannetaan ulos. Joo, ja jos sä huomaat, että vastapäinen seinä on täynnä kattolampuja, niin sä oot kaatunut selälle. No Olli, hei, eiköhän tää nyt ole tullut jo kaikille selvästi. Hauskaa, joo. Ja jos taas kaikki kaverit on kadonnut ympäriltä, niin bubi on luultavasti suljettu. No, varmasti. Joo, ja jos kaikki on kadonnut ja tuntuu, että suu olisi täynnä hampaita ja koiranpaskaa, niin sä oot luultavasti kaatunut naamalles keskelle jalkakäytävää. No niin. Joo, ja jos sä heräät ja vuode on kova, kylmä ja märkä, eikä ympärillä näe makuuhuoneen seiniä tai kattoa, niin sä oot ilmeisesti päättänyt yöpyä edellisen yön katuojassa. No, mulla ei ole aliupseerin koulun ja ruodiksen jälkeen ollut elämässä kuin yksi ohjesääntö. Ai yksi sentään. Hei. Ja se on se, että väkijuomien käyttö on kielletty. Älä vale. Joo. Mut kalaruokien kanssa väkijuomien käyttö on kuitenkin sallittu. Kalaruokia? Ja kalaruoksi katsotaan kaikki muut ruoat paitsi hernekeitto. Täällä tuolla humalassa. Ellei muuta ruokaa ole kuin hernekeittoa, katsotaan sekin kuuluvaksi kalaruokiin.
Eli sulla on joku resepti ränimafia kuuntelijalle vai? No juu, otethan pyssy ja ammuthan kuikaa. Se suolathan ja suolistethan. Otethan 2 litraa vettä, jossa kuikka keitetään. Heitetään vesi pois. Otetaan 2 litraa maitoa ja keitetään kuikka siinä. Heitetään maito pois. Otetaan 2 litraa vodkaa ja kiehautetaan kuikka siinä. Heitetään kuikka pois ja liemi juuhaa kylmänä. No niin. Et sellainen on sitten Lapiäijä lintukeitto. Eli sorsasoppa. Kyllä. No minä kiitän Toni Mähöstä mahdollisuudesta vierailla täällä tänä iltana, samoin kuin Tarjaa ja Ollia mukana olossa. Sekä tietysti kaikkia kuuntelijoita seurasta. Hienoa, että jaksoitte tänne asti. Me tapaamme taas ensi viikolla uusissa seikkailuissa. Ja nyt lähetystä jatkaa Yöjuna, eli mustaa biittiä tarjoilee tällä raiteella Ville Vileen, eli onko Mikkelin mänijöitä yöjuna? Justiis. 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 Justiis.